Let's have the orbital guns. Hedu! These unrelenting attacks make a counteroffensive difficult. We shall take care of that. Jotenkin tossa on tommonen tykki, mikä on niinku antaa air, ansaa air ase, mut ei tee mitään. Terve. Aina kun pelaa vaikka Warhammer 40K, sit tää strategiapeliä Dawn of Waria, niin mä tykkään pelata aina tota Imperial Guardsmenillä, The Guardsmenillä. En tiedä mikä homma siinä, täällä on tankkikin mitä ei käytä ollenkaan, minkä takia, miksi täällä on hirveesti kaikkia niinku käyttämätöntä tavaraa. Mut anyways, tykkään pelata sille jostain kumman syystä, en tiedä minkä takia, miksi mun piti mennä. Reach, tuonne päin. Hyvin mä seuraan mitä tapahtuu. Righteous Fury ability, press Y to enter Fury mode, which increase damage and durability and restores health with melee attacks. Kaiken näköistä. Sieltä rupee tulemaan. Ungala mukala, mungala, kai sieltä tulee heti. Tähän vähän vastapalloa siitä. Ai! Execute! Otin tosta kaksi armorda maakeen. Ai! Joo. Mitäs täällä löytyy? Tänne kun mun pitää mennä? Aa, sinne mun pitää mennä. Okei. Okay. Eikö täällä mitään ihmeellistä nyt sitten? Siellä juoksee porukkaa tän, sillä räjähtelee jotain, mutta tossa niinku semmoista järkevää tapaa. Ne onkin vaan juoksee ohi tuolla. Mikä? What in the God's name are you? Eikö niin toi on semmonen, joo, millä ne tulee. Tommonen, siinä on vaan persereikä sykkii päällä. Okei, joo, mulla on siis squad mate ja kaksi kappaletta. Medica ja Steam, saattais jotain sellasiakin. En. Älkää tappako niitä! My friends! Tota, onkohan tässä friendly fire? Nyt on vähän huonossa paikassa sotilla siellä. Minua ammutaan jostain. Hyvä, Gadriel! Ja minä tulen ottamaan kaiken kunnia sitten minun tappoon. Kiilestiili lolin termeillä. Väärää nappia rämpytän koko ajan. Ei oikein toimi, kun yrittää ampua lyöntinapilla. Ha, siinä on vielä yksi. Kiitos. Meillä hakee vaan kaiken kunnian täältä. Ja vitsi, ne on omia. Ah, ne ei jota osuva. Mistä minua ammutaan? Kyllä mä jostaisin. Mitä vit, mistä? Tuolta. Siis mikä sniper elite tuolla on? Joo. Herra jumala. It's time to kill. Aha, execute. Tai muuten kuollaan. Saanko mä täältä HP tästä? Kyllä. Aha. Lasketaankohan tuo eksekutoeks? Kill everybody! Minnekin se menee se airstrike? Tuleeko se tonne? Attention! Sieltähän ne tulee. Mua! Sinne lähti. Noniin, elää huija. Jaa. Nytkö taas mennään juttelemaan? Se on kyllä kiva näköisenä katsen tässä pelissä. Me like you. Proceed through the jungle to reach the orbital defense guns. Brother Lirio, assist the Cadians while they establish new defensive lines, then report back. Yes, Lieutenant. It will not take long. Aha, suunnilleen olemme viidakossa. Karaku Zvambo.
Mikä tämä on? Chainsword. Moderate speed, melee weapon, heavy bolt. Bolt pistol. Living organic machines. Ai mulla oli combat knife! Okei. We shot in their numbers today, brother. Heavy bolt pistol, bolt pistol. Kyllä nyt pidetään heavy bolt pistol. Semi-automatic precision. Kyllä mä nyt mikä takia kukaan ikinä pitäis jotain combat knifea, kun voi olla sakeli moottori saa miekka, niinku what the fuck? Siellä salaisuuksia. Täällä oikeesti oli salaisuus, what the... Okei. Okay. Eikä siinä sit. Let's go! Mikä oikein kun painaa, niin voin käyttää tommonen... Vähän ammoa, kiitos. Chainsword, combat knife, mulla on jo nämä. Data slave. Patarju. Tota noin. Kyllä se jostain kohta kaipautuu. Ammo. Mistä mäkin vaan? Ampuu pikkusen nopeesti. Tämä ase nimittäin. Hyvä. Siellä se kiitää menemään. Ah! Aha. Wrong button I pressed. Fuck. Tähän panosta vähän. Ai. Annahan eksekutee sieltä. Vähän HP takaisin armoria. Aha. Herra jumala, oma tappasilla jonkun. Nyt se voi päästä ympärikin tälle jotenkin. Ei oo vielä tää fight mennä meikäläisen vahvin laji. Pääskö käyttää sit tommonen stimmi? No shoot please. Okei no amp, nyt ne käytti joku skilli. Okei, saattaa hirveesti ottaa osumaan tuosta. Okei, okay. Oliks toi niinku tommonen oikein ajoitettu, herrijumala. Oikein ajoitettu juttu sitten, etkä ammu sieltä. Aaaa, mitä? En halua haleja sulta kyllä ollenkaan. Oliko mulla on panoiska? Vitsi mulla on pupanoiska. Okei, okay, pitäisikö mun olla käyttämättä? Taas hakataan näitä kasvikiveksiä. Tulla panoksiin. Jees! Eikö se on frackineiden? No jee! Anyways! Very nice. You're familiar with this foe, brother? I am. How do the Tyranids compare to other Xenos? They are an unrelenting plague. But they are cunning. The controlling influence of their hive mind makes them act as one. Tread carefully. The spores detonate when threats draw near. Huh? Joo, no tuollaan se kannattaa tehdä, jos vaan mahdollista. Tiiin kyllä, että mä oon semmonen hemeille, että mä en varmasti tule niitä huomaamaan. Ammo? Sieltä ne lähti tulemaan. Yksi niistä lähti tuonnekin sivulle. No thank you. En osta mitä myytte. En näkee kyllä osu mihinkään. On pikkusen hankalaa. Sanoin. No ammutaan ihan jonnin verran. Pitäisikö meidän dotkeen? Minkä takia se on honor, minä en ymmärrä. Ai.
sattuu Juhaa leukaa, kun kaverit ampuu, että se pääsee ylös tuolta jostain. Ai no räjähtäviä! No, se olisi ollut kiva tietää ennen kuin minä ammuin sitä. Antakaahan vähän panoksia, jotta muutenkin... Oikeastaan kaikkea mä tässä tarviisin. Voi sää hajottaa, saaks täällä jotain? Huh? Jees. You get stuff. Break stuff to get stuff. Attention. Ai mä voin ohjata näille, minnekä ne menee. Siinä on muuten semmonen sykkivä. Sykkiä tuli sieltä. Voi ei. Hän oikein tykkää, kun sykkivät tulee naama eteen. Onks tossa niinku maksimi, minkä se heittää sen? Tässä mennään aika laadukkaasti ohi. Mut se ei oikeastaan, kyllä sieltä kuoli kaikki. Aha! I am being affected. I'm going to fucking die. Ei mitään hyvin, mistä minua niinku kuoleks mä tähän toksikkiin. En nää. Nyt mä näen. Okei. Okay. Pitäskö mun ottaa, kun mä saan ton armori takaisin ennen kuin mennään eteenpäin. Päästään tulla joku kivi meidän tieltä poikki. Jipii! Minä että se menee niinku silleen päähellä puskee tohon. Okei, okay, no toi oli paljon vähemmän siistiin. Let us proceed. No. The swamp will be infested with Xenos. There is a bunker straddling the riverbed. We will cut through there. That will add considerable time. Surely we will not trade strategy for expediency. As you command. Lieutenant, Captain Akaran has given us new orders. You must proceed alone. Stalker Bolt Rifle. Kela sitä. Edelleen James Wardi. Tässä on scope. Okei. HP tähän me kyllä tarvisi. Itse muuhan pitäis käyttää tuo Y. Okei, tämä on hyvä. Ai. Hyvä nyt meikäläiset tämä ase, koska mulla on niin vähän HP:ta. Mä kyllä tuntuu, että mulla on kunnon pysi-taktiks tästä tällä hetkellä. Ei bolt-pistoli, kiitos. Ammoa voi aina ottaa. Aika paljon tuo antaa meille kyllä ammoa tällä hetkellä tää peli. Mikäs tuolla on? Se on valo. Isä lampu. Sulla on kaverilla ase. Joo, kyllä sillä oli. Kun on saanut ampua ja tapettu, niin mulla on aivan samaa, mitä tapahtuu. Okei. Okay. Kiva, että ne minua ampuu käytännössä pelkästään. Ai! Heitin vahinko, aivan loppupanokset ilmeisesti. Joo. Sanoin. How do I survive this? Silleen, että omat tappaa. Fraggia. Toinen pomppi tulossa uusi kuukkelissa, sieltä tulee yksi. Jaha. Give me HP! Tuleeko tommonen buffi välillä päällä kaverilla? Aha.
Okei, tässä on ihan niinku loputtomia tää ammo näköjään saa. Miks me pitäis mennä? Nähtäis tonne alas. Vai? Väärä nappi. Make your way through the swamp. Joo, onks täällä joku eteenpäin meno? Ah, alright. What was that? Ah, no, mä tuli toista kautta, selvä. Restocking. No, terve. Mistä niinku piilosta siellä vai mikään homma on? Musta tuntuu, että ampujan luoksi kannattaa mennä lähelle, niin tuntuu hyvältä. Joku höpöätti tuolla. Who is speaking? Sinikäs tommonen kanuna taas, mut se ei ole käytössä. Kiina varmaan oot ehkä joutunut juoksemaan karkuun täällä, jos täällä on ihan perkulaisesti porukkaa. Pitäisikö mun patalla tämä? Ja täällä on vielä hengissä porukkaa. Angels, no jep. Tai sitten ei. Kiitos. Open the gate. Yes, my lord. Open the gate. Open the gate. Heavy bolter terve. All the bolter rifle. All them. Okay. No niin. Kummalla bolter nyt tulee? Jos olet open the gate, se voisi olettaa. Okei. Okay. Me puhuin äsken, että open the gates. Kuta noin, granaatteja. Mä en tiedä, onko tässä niinku ihan turha perätsä ampua noita... ...nuita. Omat defend... Ai! Defendaamaan tuota puolta, mä mennään toiselle puolelle. Ah, no ilmeisesti ei kuuntele minua nuo kaverit. Et ei se kyllä yllätä, en kuuntelis minäkään, se olisin minä. Kun on heavy, mutta tuolta kun rupeaa tulemaan porukkaa, eikä muuta vaan räjähtelee. Terve! Fucker! Ah! Toinen fucker! No vittu taas väärä nappi. Eikö se kute? Eikö se kute? Tämä ei mene ihan niin kuin minä haluan. Kaikki kaverit on kuollut täältä jo. Minikaan! Ai! Eikö se kuten ei? No saakeli ampujat on mitkä tappaa, mutta ettei se niinku mitään muuta. Ai! Heillä kun tulee kuolema näihin ampujiin ihan pelkästään vai mihinkään muuhun. Pelkä nyt tulee. Ja kaikki paitsi yksi on kuollut täällä. Onhan aikamoista meihemiä. Oh. I'm fucking stuck. Jep.
Jäin just tohon keskelle. The gates are open! Tuntuu olevan joo, mut pelastettiin. Pörkkele! Äijä, okei, mä en voi ottaa pois. Run! Ei, sieltä tuli vielä. Motherfucker! Ovi kiinni niinku olis jo! Close the doors! Ai! Punainen isku! No! No! Ahaa! Herra jumala. Kiva. Just päästiin. Vitsi, mä oon kyllä huonta tässä videopelissä. Ihan hilkulla päästiin. Onneksi tuo kaverit voi pelastaa mut. Mä olisin muuten kuollut ihan satana olla tossa. If no friendo, mi dedo. Major Sakana. Ooh. Go ahead. We met with one of your squads. Thank you, my lord. I shall give them new orders. Okei. Mutta nyt ennen kuin jatketaan eteenpäin tässä aika synkänkin näköisessä bunkkerissa, niin meikäläinen kyllä lopettaa tämän videon tähän. Eli kiitokset kaikille vaan kaahtumisesta. Muistakaa kommentoida, tykätä, supporta mun kanavalle sitten, mitä semmoista vielä olet tehnyt. Ja muistakaa kommentoida siitä, että haluatteko te 15 minuutin vai 20 minuutin pätkissä näitä videoita. Mä vain kylmäpilisti pätkäsen alusta 20 minuuttia, sitten taas 20 minuuttia, taas 20 minuuttia. Tyyliin. Tai 15. Sillä tavalla voi olla. Mutta eipä siinä edelleen. Kiitoksia kahtumista. Nähdäänpä sitten ensi videossa, että se on moro.